Mutta ennen kuin illan kutsuartistit saapuvat esittämään toiset kilpailukappaleensa, on aika kutsua lavalle toinen illan vierailevista starboista. Hän on mies, joka sai lentävän lähdön soolouralleen voitettuaan Euroviisujen Suomen karsinat vuonna 1981. Dublinissa järjestetyissä Eurovision laulukilpailuissa suuri menestys jäi saavuttamatta, mutta huomiota erilainen edustuskappaleemme Reggae Okei kuitenkin herätti ja se julkaistiin kisojen jälkeen 12 maassa ympäri Eurooppaa. Hän on täällä tänään, hyvät naiset ja herrat. Tervetuloa Ricky Sorsa! Heikki haluu kans pusuja. Okei, okay, ehkä. Sulla on täällä aika paljon faneja. Joo, näköjään. Joo! Mitä kuuluu, Ricky? Tosi hyvä kuuluu. Justi uutta levyä tekemästä ensimmäistä 5 vuoteen ja on tosi hyvä fiilis. Suomi kokeili jotain uutta vuonna 1981 ja lähetti ei niin iskelmällisen kappaleen Euroviisuihin. Oltiinko me tuolloin edellä aikaamme? Reggae Okeilla. No ehdottomasti oltiin edellä aikaa. Me olihan se nyt ensimmäinen kunnon kappale, kun sinne lähti. Milloin sua tullaan näkemään Euroviisuissa vai tullaanko vielä joskus? Ai ensi kerralla vai? Heti kun valintakriteerit ovat sellaiset, että ne sopii mulle. Ja saanko mä vielä kysyä, millaiset ne mahtaa olla? No tietysti pitää olla hyvä biisi. Hyvät naiset ja herrat, Ricky Sorsa, annetaan aplodit.